Mä ostin kämpä ja tervetuloa seuraamaan muodonmuutosta. Tää on Puuha Pete. Jaha, tervehdys. Tervetuloa uuteen kotiin. By the way, laitamme Puuha Pete hatun päähän. Kaikuu ainakin ihan mukavasti. Päästy jo vähän treenailemaan. Ollaan otettu näitä akustiikkalevyjä tuolta pois seinästä, koska tullaan maalaamaan seiniä ynnä muuta. Mihin me täällä kaikella on menossa on siis se, että me tullaan tekemään tälle kyseiselle kämpälle pienimuotoinen muodonmuutos. Elikkä tulee vähän uutta lattiaa, tulee vähän uutta keittiöä. Olisi kiva päästä näyttää teille, että miltä tää sitten loppujen lopuksi tulee näyttämään. Joka tapauksessa, kattokaa keittiö. Jotkut tykkää, jotkut ei. Sanotaan näin, että ei ole ehkä ihan oma lemppari. Tämmönen korkeakiilto musta roitu. Mä tykkään just tällaisesta, että on vähän niinku integroitu. Näitä kun ei oo, niin I don't like it. I want it fresh, I want it new. Tosiaan tää kaikki lattia, mä en tiedä edes mitä tää on. Tää on jotain... Suhisee ikävästi, ei oo puuta. Vaihtoon tulee parkettia. Niin kuin sanottu, Puuha Pete on jo vähän aloittanut hommia, niin kuin näkyy. Parkettia siis tulee tänne koko yläkertaan myöskin, joten pientä pintaremonttia. Tää tulee varmaan olemaan semmonen office. Master bedroom. Ja se tosiaan se walk-in closetti, joka nyt ei oo koolla pilattu. Sitten basement floor. Lasiseinä lähtee pois. Tähän tulee studio. Täällä tehdään sit toivottavasti hitti jos toinenkin. Mä tykkään myöskin siitä. Mulla on muuten koko ajan nää kädet. Totta kai omassa kodissa, Suomessa. Ai! Hyvä, että mä muuten hajottanut sitä. Mulla on tää vasara kädessä. Sauna on kiva. Tykkään. Jos oma työhattu on niin dekoreerattu kuin tää meikäläinen, niin silloin on peukalo keskellä kämmet. Eikä mulla ole valkoinen hattu edes, eli mä en todellakaan johda tätä projektia. Oma poreallas. Ootas, mä nostan tän vielä silleen, että niinku tämmöttös. Siinä voi sit loikoilla vaikka Tähti taivaan alla keksi pari biisiaihettakin, jos ei muuta. Kauheasti vie sähköä tämmönen tarkan markan mies, niin vähän jännittää. Hop! Arvaa mikä oli kämpän ensimmäinen ostos. Robottiruohonleikkuri. Ja mä katsoin semmosen, kun kuulemma se on ongelma, että ne syö siiliä. Niin nyt tää mun versio ei syö siiliä. Joka tapauksessa tarkoitus olisi vähän rempata kyseistä kämppää, koska siellä on paljon sellaisia juttuja, mitkä on hyvää, paljon sellaisia, mitkä ei ole niin hyvää. Ja mitkä ei ole niin hyvää, on sellaiset asiat, mihin mä itse en osaa ihan hirveästi efforttia laittaa. Joten sen takia me ollaan hoidettu keittiön puolelta Novart hoitamaan homma himaan. Tulee keittiön tasot ja tulee viinikaapit ja tulee Temptekin itse asiassa viinikaappi. Sitten tulee tulikiven, ei katkuiset, mutta tulikiven pinnat. Ja parketti lattian tulee hoitamaan meille kukas muukaan kuin Parkettistudio Helsinki, koska tykkään niitten ensinnäkin palvelusta. He on ollut tosi ihania tähän mennessä, kun me ollaan pyydetty niiltä vähän jeesiä. Hyvin vaikea tietysti sanoa, miltä tämä lopputulos tulee näyttämään, mutta tervetuloa tsekkaamaan tätä muodonmuutosta yhdessä meikäläisen kanssa. Tää on Puuha Pete.